Moi kaikki! Mä nyt ajattelin pitkästä aikaa tehdä tällaista videoa. Ja nyt kun mulla on asiaakin. Eli mä liityin, tai mä sain niinku tavallaan syntymäpäivälahjaksi semmosen, että mun äiti maksaa mulle tällaisen jäsenmaksun Suomen lemmikkikanit ry:hyn. Niin mä nyt oon sen jäsen. Mä en tiedä kuinka monta vuotta mä oon, mut kuitenkin. Niin sieltä tulee 4 kertaa vuodessa tällainen Papanaattorilehti. Ja kuten tarkemmat on jo huomannut, eli kaikki jotka seuraa Pupuninjaa, niin tässä on Pupuninjan Pepsi kansikuvassa. Yllätyin, koska seuraan itsekin häntä todella paljon. Niin. Ja mun asioita oli, eli kertoo niinku tästä vähän. Eli sieltä tulee niinku tosiaan 4 kertaa vuodessa tällainen lehti. Täällä on niinku kaikkea suomalaisia kasveja kaneille, kaikkea kanitietoa ja kaikkea tällaista hirveästi tekstiä. Sitten täällä on, niinku tässäkin on yksi tällainen tositarina. Niin mä en tiedä, jokaisessa varmaan on. Tää on siis ensimmäinen lehti, mikä mulla on tullut. Tää on 2014. Kuitenkin. Mut ei mun pitänyt tästä koko ajan selittää. Mun on myös semmoista asiaa, että mä teen tässä varmaan joku päivä sellaisen kanien päivävideon. Niin voi ehdottaa, että mitä haluais, että mitä mä tekisin kanien kanssa, jos joku haluaa tietää. Tai siis jos joku haluaa ehdottaa, mitä mä tekisin niiden kanssa. Totta kai mä teen kaikkea mitä mä muutenkin teen, mutta jos haluaa jotain erikoista, että haluais nähdä, että miten mä vaikka opetan niille temppuja tai jotain, niin kommentoikaa. Ja niin. Tai sitten voi ehdotella vaan muuten vaan videoehdotuksia. Ja sitten vielä tähän loppuun, että tietysti kommentoikaa, tykätkää, jos tykkäsitte ja tilatkaa kanavaa. Käykää myös blogissa. Mä laitan sen tähän loppuun sellaisen sen osoitteen. Mutta moikka!